No niin, tässähän meillä on tämmönen oikeastaan taidetaan olla ainut paikka, jossa näin pitkälle raakakypsennettyä tuotetta saa. Tosi tässä kävi niin, että me haluttiin tälle vielä viikkoa aikaa ja ei pystytty pitämään siitä kiinni, kun asiakkaat rupes hermoiloon, niin meidän olikin pakko myydä tästä hyvien asiakassuhteiden takia jo pätkä pois. Tuolla vielä muutama meillä odottaa muutaman viikon, että päästään siihen noin 8 viikkoon, mikä me halutaan. Tämä kertoo siitä, että hyvän lihan perässä ihmiset osaa jo tulla meiltä kysymään sitä, ja mikä sitä on parempaa kuin tämmönen Herefordi, mikä on eettisesti hyvin kasvatettu ja mainion elämän tähän asti elänyt, ja luovutamme tätä vain hyviin koteihin.